Mä vihaan kaupassa käymistä ja sille on useita syitä, mutta suurin osa niistä kulminoituu yleensä muiden ihmisten käytökseen. Kun sä saavut kaupan parkkipaikalle, niin heti ensimmäisenä alkaa rusinat rasahtelee, kun joku anustappi ei ole saanut autonsa mahtumaan oman parkkiruutunsa sisään. Mä oon hyvin yksinkertainen mies, mutta jopa mä saan ajettua autoni niiden valkoisten viivojen sisään yhteen ruutuun. Joten jos se ei sulta onnistu, niin suosittele vaihtamaan ajokortin bussikorttiin. Sit kun sä oot astelemassa kaupan porteista sisään, niin totta helvetissä siihen sisäänkäynnin eteen on jäänyt joku Marttakerho keskustelemaan Marjatan kasvimaan uusista pelargonioista tai Kalevi Närkioskin kokoisista peräpukamista. Koittakaa nyt Herran Jumala ymmärtää, että se sisäänkäynti jätetään vapaaksi, ottakaa muutama askel eteenpäin, että muutkin pääsee teidän ohi sisälle. Kun sä kiertelet sitten siellä hyllyjen väleissä, niin siellä on aina joku egoisti jättänyt omat ostoskärrynsä poikittain keskelle kulkuväylää. Jatkat matkaa ja joku persi läpi on päättänyt, ettei tarvikkaan sitä pakasteesta otettua hernemaissipaprikasekotusta, joten hän on jättänyt sen jonnekin leipähyllylle lämpimään, koska on niin laiska paska, että ei jaksanut viedä sitä takaisin paikalle. Tähän ei varsinaisesti vaikuta mun omaan elämään mitenkään, mutta vituttaa ihan periaatteesta niiden kaupan työntekijöiden puolesta, jotka joutuu siivoon näitä väärin paikkoihin jätettyjä tuotteita näiden äsken mainittujen persiläpien takia. Ja auta armias, jos juhla mokkaa tarjouksessa. Voit unohtaa täysin sen yhden kahvipaketin, koska se hyllyväli on täynnä oman elämänsä tarjoushaukkoja hamstraamassa niitä paketteja koko ostoskärryn täyteen. Vaikka kyltti vieressä kertoo hyvin selkeästi, että maksimissaan 6 pakettia per asiakas. Vihdoin ja viimein alkaa olla aika suunnata kassoja kohti, katsahdat itsepalvelukassan suuntaan ja siellä on joku munajuusto jumittamassa piripintaan täytetyn ostoskärryn kanssa piippailemassa tuotteita seuraavan 4 vuotta. Kertokaa mulle, jos mä oon väärässä, mutta mun pienessä mielessä niiden itsepalvelukassojen tarkoitus on palvella niitä, joilla on mallia kymmenkunta ostosta, jota tavallisten kassojen ruuhkat helpottuu. Sulla on kärryt täynnä, joten koska et ole ihmisperse, meet sinne tavalliselle kassalle jonottaa. Samalla sun edessä joku taaperon tasolle jämähtänyt kärsimätön maailman napa valittaa tarkoituksella kovaan ääneen, että miten voi olla, että täällä ei ole enempää kassoja auki, kun on niin kauheat jonot? Ja muistaa valittaa tästä myös sille kassalla työtään tekevälle henkilölle. Kuvitteleeko nää paskasäkit, että sen kaupan työvuorosuunnittelu on sen kassan työntekijän käsissä? Kassalla vielä huomataan, että tää jonoista valittaja on unohtanut punnita banaanit, joten nyt se kassan kaveri joutuu juoksemaan heavy-osastolle punnittaa niitä banaaneja. Sitten kun ne banaanit on vihdoin punnittu ja ostokset piipattu, niin tää sankari alkaa vasta hinnan kuultuaan kaivaa jostain laukkunsa pohjalta lompakkoa, jota ei tunnu löytyvän millään. Kun se lompakko löytyy, niin sit lasketaan jotain helvetin kolikoita yksitellen aivan jumalattoman hitaasti. Ja perää ruvetaan vielä vinkumaan, että eikö näiden vanupuikkojen pitänyt olla alennuksissa? En vittu tiedä. Itellä sulla on kasetti niin pahasti, että luen kiitos, nykyään on mahdollista tilata ostokset valmiiksi kerättynä ja noutaa ne vaan sieltä lokerosta. Mutta tiedättekö, missä ihmiset ei vituta? No esemies Toressa! Käy kurkkaa, mitä sieltä löytyy ja nappaa itsellesi vaikka tämmönen ihan vitu hieno paikka.